Eli moi. Mä oon toi Aleksi. Eli Aleksi Just Talk. Kanavan henkilö. Ja siis tarkoituksena olisi blogaa ja silleen. Mulla on aikaisempia käyttäjiä. On ollut kaiken näköistä. Mut mulla ei oo riittänyt aikaa eikä oikein intokaan tehdä niitä. Nyt mä ajattelin aloittaa täysin puhtaalta pöydältä. Mut toi pöytä on kyllä kikainen. No joo, mut siis täysin puhtaalta pöydältä. Ja semmoista mä ajattelin kertoa. Eli mun kanava siis on Aleksi Just Talk. Ja mä teen erilaisia videoita mun arjesta, mun mielipiteistä. Ja toivon, että liitytte seuraa ja alatte tilailee kanavaa. Ja erilaisia kysymyksiä saa laittaa inboxiin, sähköpostiin. Mun sähköposti on muuten Aleksi. Ei oo, sori. Mun sähköposti on fanaleksi99@gmail.com. Eli sinne voi laittaa viestiä tulee. Ja muutenkin saa tulla ottaa toki yhteyttä. Miss vaan. Joo. Ei mulla oikein ollut muut. Mä aloin ottaa siitä simas. Hyviä jatkoja.